Mikko Hetivä sen loiva yli. Joo, ihan hyvän rytmiin päästiin silloin heti aamusta, että totta kai vähän semmoista varovaista tiettyihin paikkoihin, mutta ihan silleen hyvää omaa ajoa ja sitä pikkusen saatiin nostettua vielä, niin hyvä aamulenkki. Jarrut hävisi tossa viimeisellä niin ihan muutama mutka ennen maalia, että varmaan meni jarruletku poikki tai vastaavaa, niin ei siinä ei paljon hävitty.